Eli tosiaan, Fortnite on tullut uusi päivitys. Tähän ei ole kyllä tullut päivitys, mutta tähän tulee kohta päivitys. Joitakin seuraavia päiviä sisällä Fortnite on tullut tornadoja, salamointia, kaikkea muuta hienoa. Ei ole tullut vielä. Mitä me tässä videossa tehdään? Mä en tiedä, mä mennään vaan pelaamaan. Oottakaa, mä sanon yhden uuden lahja tänne. Missä täällä on uusi lahja? Täältä on avattu kaikki. Miksi toi banaani seisoo tuossa? Missäkään se lahja on? Ja miksi tänne tulee joku auto? Okei, legit, mä en löytänyt sitä lahjaa. No ilmeisesti mulla on yksi lahja avattavana, mutta mä en löydä sitä. Hyvin tehty Fortnite. Käydään kattoo item shoppi. Joo, ja perus 15 rivi taas koko shoppi. Okei, mä oon huomannut lähiaikoin, että Fortnite on paljon rareiskineen shoppiin takas. Miksiköhän? Musta tuntuu, että tulee ihan sattumaan. Esimerkiksi tää Shashergia, se ihmeen partiosimo. Se oli rareiskin, niin se ei ollut pitkäaikaa shopissa. Nyt se tuli hetki sitten shoppiin. Sitä ennen se oli ollut 946 päivää sitten shopissa. Samalla tavalla käynyt monelle mulle rarelle skinille. Katsotaan vaikka tää Hot Rock. Tää on ollut viimeksi 944 päivää sitten shopissa, ellei tätä päivää lasketa. Katsotaan vielä toi Very Sneaky. Tää on ollut 2 kertaa aiemmin shopissa ja viimeksi 821 päivää sitten shopissa, ellei tätä päivää lasketa. Eli periaatteessa Fortnite tuo kaikki rarelle skinit shoppiin, mitkä pystyy olla shopissa. Jos tostatte tätä OG-kamaa, mitä Fortnite tuo shoppi tuhansien päivien jälkeen, niin käytetään tähän koodi Realma. No. Stop right there, criminals! Tyypit, voitteko te tilata mun kanava? Mulla on yhden tilaajan päästä miljoona tilaajaa. Okei, mä toivon, että MK7 rifle on nerfattu. Se on liian OP tällä hetkellä, jos sitä ei nerfattu. Ja tää SMG, tää on ehkä OP SMG, mitä meillä on ikinä ollut pelissä. Ylipäätään ehkä OP ase. Mitä sä teet? Me pois. Okei, mä en oo vielä käynyt tuolla. Mennään tonne. On muuten koko mappi sitten väreissä, kun mä oon käynyt tuolla. Rippu mun OG Cloudier tuli shoppiin. Tää on ollut koko ajan mun lokkerissa. Jos te väität, mä just ostin tän, niin tosta väärä. Mitä tonttui tässä menee? Moi. Nää heittelee mua karkeen. Okei, mä pölin näitä mönkiä, eikä enää suuttunut mulle. Tää vilkuttaa, oottakaa, mä käyn hakea ase. Tontut, tulkaa tänne. Minne sä luulet lähteväs? Mä en osu tohon. Helppo! Miten näitä roppaa siltä? Miksi tässä on logi? Mennään näette päällä kai pysty olemaan. Ehkä näette päällä oikeesti voi mennä, mutta tää kyllä liiku niin paljon mulla kuin jollain muilla. Miten nää on? Tässä löytyy nää Spider-Manin jutut. Okei, tuolla tyyppi, tuolla tyyppi. Ei! Toi stiilas mun tappo, mä kyllä yritin stiilaa ton tappo. Okei, sä et lähde minnekään. Okei, mä tuon tossa kiinni. Sä oot ehkä huonoin pelaaja, voit sä nyt kuolla. Kiitos. Ja täällä on Victory Crown, kiitos tosta. Mikä tää on? Miksi tässä tää reikä? Okei, mun teoria on se, että täältä tulee dinosauruksia. Jossain kohdassa siis on, niin tosta reiästä tulee dinosauruksia. Muistakaa sitten, kun niitä tulee oikeesti, niin mä oon sanonut tolle. Bruh. Ei! Mulla on cooldown näissä! Miks mulla on cooldown näissä? Miks mulla oli cooldown näissä? Mä en ollut varmaan käyttänyt noit 10 minuuttia. Miksi tuolla on Batman, joka heiluttelee marrakasseja? Batman? Oh! Kun mä vihän tätä joulubussimusiikkiä, voisiko tää joulubussia lähteä? Halloween bussi on hyvä. Okay, crazy prove. Ottakaa, mikä tuolla merellä on? Mikä tuolla merellä on? Mikä toi on? Tuolla tulee jostain putkesta joku käsi. Koittiks sä ampua mua? Okei, sä koitit ampua mua, se oli virhe. Missä sä oot? Mitä sä luulet tekeväsi? Vettävä spandage eikä tässä talossa joku, tää tulee kuolee. Okei, miten se on jo siinä? Okei, koitti vielä stiilaa mun tappoa tuolta. Okei, mä kuolen. Okei, miksi kaikki poraa mua? Bro, I'm really about to geek your pippuccino. Helppo. Okei, mä haluan nyt pois. Kaikki poraa mua, koko crazy grove. Tää tietää, että näitä pitää tiimaa, että ne saa mut. Kuka tää nyt luulee jollekin olevansa? Helppo, puulen tässä jonkun. Se on tässä seinä toisella puolella, mulla on vaan lähäkki. Okei, tää on niin huono ajatus. Okei, mitä mä... Mitä tää?